Ja täällä mä koitan te uutta tässä tästä Fyspäätä kerran FIFA 21 ykköstä tänään on tosiaan pakettina Tää on paketti avaa siellä kerran luvassa ja tota Mulla on tällä hetkellä yhdeksäs torressa pakettia Ja tota tää mulla on vielä noin kaks tekemättä Ja tosiaan ää ei ää ei tehnyt mitään tänään uutta niinku SPCtä Mitään uutta niinku semmoista erikoista Niinku mitään Niin tota avata, ainakin avataan nää ekana sitten ehkä loput märkimmät sapsit ja sitten ehkä 88 plus pliepikkejä. Saas nähdä. Riippuu ihan mitä näistä tulee tälleen. Niin. Lähetä katsoa vaan. Tässä on hyvin, hyvin monta eri pakettia. Mä en varmaan yhtään samaa pakettia, että se on eri, erilaisia paketteja hyvin paljon. Olisiko tosiaan kaikki erilaista. Tästä ekasta Coldplayers-pakasta ei tule kummiskaan mitään, mutta se ei onneksi haittaa, koska näistä muista tulee totta kai para, parasta. Eku ei tää oo olkaan Coldplayers-paketti, no ihan sama. Tämä olikin näköjään joku random paketti, okei, no kaikki vaan quikselle sitten tosta noin. Ja tota, niin, öö, mun on tässä tässä muuta paketti ei ole tosiaan mitään hyviä paketteja, mutta tota, no, ja ok kummiskin. Et me vaan toivotaan, että näistä tulisi jotakin hyvää. Ja täältä ei tule mitään. Okei, mä toivon ainakin yhden erikoiskortin saavan näistä paketeista. Jos sen saan, niin on vähän huono. Origi, joo. No Tää on Montoro. Ja tänään myös tota... Tänään myös, kun yritin tota äsken kuvata tuossa Footraftia, tai ei nyt äsken, mutta siis vähän aikaa sitten, niin yritin kuvata Footraftia, niin siis se niinku vaan tota Öö, tässä ei toiminut toi matchmaking. Ekana kolme tuntia oli, öö, niinku ei pystynyt edes mennä peliin tai avata niinku tätä hubia. Öö, ja sitten tota, kun pystyi avata sen, niin sit se ei pystynyt tota, kumiskaan, kummiskaan, tota, öö, pelata mitään. Mä olisin pelata Squad Battleseitä niinku tehdä jotakin niinku kuin ik mutta ei pystynyt jotain tähän videoon, ei varmaan niitä tuu. No, riippuu. No en, en tiedä kyllä, mutta saan nähdä Electron Players paketti. Nää, tossa oli kyllä Premium Electron Players paketti, joka huonompi, mutta ei ne varmaan kahden eroa kuten huomaatte, ei mitään. Jos näet on oikeastaan on yhtään mitään, niin mä oon vähän pettynyt kyllä. Iniesta, kyllä. Okei, okay, tää... Olis mä oon vähän paremmalle käyttää noita argettilaisia silver pelaajia, koska... Koska täällä on käytetty niin paljon noita ikonsvapseja, niin mä en pysty tehdä että kyllä. Täällä pystyy sinne oikeastaan tehdä viis. Mä saatan ehkä johonkin videoon saada sen ikon Icon Moments paketin. Mutta saa sitten nähdä, saanko sitä tähän kuitenkaan jossakin vaiheessa. Mutta koska mä on Silver, Silver, tota, Silver tulee kaksi jo. Ja aika tuo Areola. Näistä saa hyvin näitä pelaajia to, noihin öö, muihin öö, märkiin matchupseihin, koska mä tulen tekemään kyllä loput, koska sieltä on Raramika-paketti saatavilla, niin se on ihan mukava saada. Tässä on, äh, on tässä kaksi Maara Record pakettia mutta avata öö, avataan vaikka nämä nyt ekana. Mä tykkään tosi paljon näistä Maal Prime Gold Place paketeista Nääkökö on hyviä, koska näissä saa, saa viisi Rara yleensä ollut mulla hyviä, paitsi no taulut. Näistä tulee aina semmoisia semi-hyviä, varsinkin FIFA alus tuli tosi paljon semmosia. No tää tuli Edin Checo 83 rating, joka ei ole kyllä paha. Menee esimerkiksi sitten 88 plus pre-pikkiin tai tämmöseen. Okei, okay, no tää oli aika mielenkiintoista. Kolme, kolme, ei ei kolme siis. No ei mitään. Turha pointti mulla oli vaan, että oli monta seriaa pelaaja, mutta eipä ollutkaan. <laughs> se oli vaan kaksi. Mutta tota, sit siellä avataan Small Rare Code Players paketti ja Small Prime Code Players paketti. Sitten vielä tuossa on ne preview paketit, avataan nekin siellä ja tälle. No ne Code Preview. Eikö tääkin tule taulut? No niin. No niin. Mikäs taulu se on? Espanja CM. Öö, Pareho, 85. Come on, tää on. Tää on hyvä, tää on hyvä. O, oka mulla ei, joo, ei, joo. no, hei, mä mietin ekaan, että onks tää niinku duplikeetti ja onks tää kaikenlaiseks vielä on mut ei ole onneksi. Ja tota, onneksi ei ollu. Tässä on muutaman 83, niin nää tulee, varmaan tuu käyttämään noin tuohon 88, tai jopa 8720 pakettiin. Se, se niin, saattaa nähdä, että onko se 88 vai 8 x paketti, koska mulla on yksi tehty siellä 8 x paketista. Se syö niin paljon klubia se 8, 7, 8 paketti. Niin sen jälkeen pitää miettiä, että tunka tekemään sitä. Mutta jos näistä tulee näin hyviä, niin saatan sen tehdä noin tuosta ja tuo tonne. Tosiaan no, tyhjäsi myös ton mun transferlista. Ja sitten vielä paras paketti tähän ö, klippiin, mutta tosiaan tulee kyllä vielä avaamaan enemmän paketteja, mutta näin nyt on tässä vaan Alku, alkuun ja täältä ei tule mitään nolla volkauttia, mutta tota, no toivottavasti niistä muista paketeista, mitä mä tässä tulenkaan ikinä tekemään, niin tulisi vähän parempaa. Näitä mä kaksi katsoa erikseen. Mä veikkaan, että mä tuun ekana tähän klippiin tulee seuraavaksi tota se, ei kun ei niin oo. No, Oikeastaan tulanko takas ehkä 20 paketin koparissa ei tulanko. Okei, ja tosiaan nyt me saatiin nää tai mä sain tehty nää märkiin mä loppuun ja tosiaan mä sain myös tehty 20 paketin eli lähdetään vaan avaamaan nämä vikat paketit tässä videossa eli tota, jota kuin hommatte 20 paketti olisi viimeisenä pakettina mutta lähdetään kumminkin vaan nämä muut paketit aika monta elektroplays pakettia näköjään eri mittakaavoissa eikö siis jo eri niinkun paremmuusluokissa ja täältä tulee Oliveira. Tää muuten maksoi aika paljon, joten toivottavasti Rarameka paketista tai sit toisesta paketista, mikä sai siitä, niin sai jotakin hyvää, koska tota, se on maksoi aika paljon. Koska tota, se oli vähän vaikea tehdä, se oli todella ärsyttävän vaikeaa tehdä. Mä ne katsoin mitään tutoriaaleja, mitä mitäkään semmoista ohjeita, mitä voi tehdä helpo halviten, niin se oli vähän ärsyttävää, mutta ei se mitään. Kuitenkin saatiin jotakin avattua. Ja tosiaan joo. Ja täältä ei tullut yhtään mitään. Selvä. Ja tota, Rodriguez ja Heaton. Okei, okay. ja sitten sit tota, meillä on vielä muuta paketti Ja tosiaan tuo Pleikka taas hurisee ta taustalla, joten se kuuluu tohon plik mikkiin. Mä ajattelen tosiaan öö, parani mukaan tämän herkkyyden, tämän mikin herkkyyden kaikista pienemmällä, mutta sekään ei välillä auta. Niin, se on sitten vähän niinku voi voi. Hei tää Petsella saattaa maksaa jotakin, koska on argentilaiset hyvästä liikasta maksaa jonkun verran tällä hetkellä, koska ne maksaa siis vaan se, ton sen takia. 5, 5 tonnia taas olla liian kallis, mutta ei se mitään. Koska mä en oikeastaan vitsaa, että ne maksaa sairaasti. Että jos sen myös, niin se on aika kova, mutta ehkä 5 tonnia vähän liikaa, mutta kuitenkin niin. Hyvästä liikasta olevat argentilaiset sekä brasilialaiset maksaa jonkun verran, koska siellä oli se just se parhain niin niistä, niin tarvii olla yksi on sekä parasilainen pelaaja. Ja 80 rating, niin no ehkä hyvä rating olisi parempi. Mutta hei, AUR muuten maksaa jonkun verran varmaan joku 3-4K. To, kun to kaikki alat on pidi, niin kuin kymppi on, on bainaapraa, niin ei voi tietää mikä hinta on, joten ei tiedä pistäkö ihan kalliilla vai liian halvalla. Mutta tota, vielä muuto paketissa. tässä. Rara mega paketti tosiaan toiseksi viimeisenä avataan. Ei tietenkin toi vikana toi 20 paketti, mutta vielä kaksi Electrum Players pakettia. Tää tulee jopa taulut. Jos sitä Rara mikä ei tule edes volkautti, niin mä oon vähän surullinen. Tänne tulee. Okei, okay, se on Lukas Moura, 83 rating, joten tää saattaa maksaa, kuten äskeisestä syystäkin saattaa maksaa, kun verran kun sen märkii mässä takia ekstraa vielä. Ja tota, no ei. Joku 6K. 6K, kyllä sekin on ihan hyvä hinta oikeastaan. Kyllä se 6K on ihan hyvä ja Luke Joviki saattaa maksaa jonkun verran. Joo, mutta ehkä mä myyn näitä sitten, jos mä haluan. Rube Bard, sen mä haluan katsoa erikseen. Eiku, mit, mitä? Okei, okay, 2K. 2K Silver pelastaa on kuitenkin aika paljon, joten se käy mulle oikein mainiosti. Kaikki klubia toi tonne Krob. Tai mitä toi sanotaan, kun B tossa, niin Miten se sanotaan Sitten vielä Rare Electron Players paketti ennen kuin meidän kahta parhaita pakettia tähän videoon. Ja totta, tännehän tulee... Ei ketään... No hei taas taulut, okei. Okay. No katsotaan kuka taulussa tällä kertaa on. Bosnia, onko ST? Kyllä, se on Tseko. Ois mä antanut CM, kun se on 85 Janic, mutta ei sitten. Kyllä tääkin menee tää Edin Tseko. Edin Tseko. Se on varmaan kuin neljä ja Sanotaan Sanotaanko näin, neljä ja puoli. Noin. Ja sitten tota... Öö, muut voidaan ottaa klubiin, vaan mä muita tosiaan jaksa katsoa. katsoa. hintoja. Tosiaan, nyt meillä on vielä tämä Ranaimekan paketti sekä tämä 280 paketti, eikä lähetä avaamaan aikaan tämä Ranaimekan paketti. Toivottavasti tosiaan tulee Volkautti, että mä saan vähän profittia noista märkiin metsäpseistä. Joten please jotakin hyvää. Ei, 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 ei sitten. Ei sitten volkautti. Öö, Espanja, LB ja se on Bernat 83 rating. Joo. Ja, no kato, mitä muita tuli. Jahas. No siis nää kyllä varmaan maksaa joku ehkä pff, heitän 10 k yhteensä kaikki, niin se on ihan ok, mut ei se kyllä riitä. No, no toivotaan vielä, että tää viimeinen paketti tulee olemaan se paras, koska mä saatu nolla volkaatti tässä videossa, mut tästä tulee jotakin hyvää, eikö niin? Please, mä saan hyvän nimen tällä otsikolla ja muutenkin hyvän paketin, please. Jotakin hyvää. Volkaatti se on pakko olla, ja se on myös tot... Ö, onks tää, onks tää tottu? Saksa? CDM, Kimi! Oi! Come on! Yes! Oh, kolmas toti! Oh. Yes! Yes! Mä se, onks tää, onks tää totsi, mut ei! Vielä parempaa se on. totu Kimi, toinen saksalainen Bayernista. Ai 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 Come on! Yes! Tää oli tosi hyvä. Ai ai ai, ai. Onko mitään muuta alla? Onko mitään muuta alla? Kessie, ooo, Kaikki, kaikki pelaat yli 90 ratingeja. Ei Benzema muuten on vähän ongelma, kun se on 95 rating, niin, tai siis se on duplikaatti. Mutta tota, kyllä, oi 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 oi, toty Kimmi, mun toi kolmas totu, eri käyttäjällä kyllä kaikki, mutta ei se mitään, onko kaikki, on kaikki joo, ei täällä on kaksi, ja sit se lyhyellä random käyttäjällä, joka mulla ei, mä en tiedä mikä se käyttäjä enää on, niin sitäkin on yksi totu, mutta hei, kolmas totu, paljon maksaa, mä veikkaan, se maksaa 150 tonnia, 180 tonnia vaan, No ei, mua siis en valita, koska va vaikka se olisi miten halpa toty nykyään, totty olisi mitenkin halpaa, niin kyllä ne kuitenkin on aika kova. Va ja siis Richard Litson ei varmaan. Paljon se maksaa? Mitä? 150 tonnia. Okei. Siis. Richard Litson 150 tonnia. Selvä. Onko joku, eikö se joku 6K? Joo, 6K. Öö, bow ka, Jungle. Hei, tässä on hyvä linkki. <laughs> mutta tota, tää oli jälleen kerran tosi hyvä paketti. Saata että sain totyn 20 paketista. Ai, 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 Mä, mä tuun kyllä tekemään tuolle benzema käyttöön, mutta tähän videoon sitä ei kummiskaan tuu, vaan ens videolle. Mutta tota, mä lopetan tänne videon tähän, eli kiitos kun ka katsoit video videoon muistakaa paistaa tykkää, että kommentoida, ei muuta. Nää seuraavaan parissa, moikka, moi!